Moi, mä oon Niko, mä oon Santtu! Tänään on päivä, mitä te kaikki olette odottanut niin paljon, koska vihdoin ja viimein me toteutetaan meidän seuraajien tonni haaste. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä MTV3-kanavan kanssa. Koska MTV3:lla on nyt alkamassa uusi talent-kilpailu, niin ne haastoi meidät pitämään meidän oman talent-kilpailun meidän katsojille. Eli voittajalle on tonni luvassa. Mä laitin Instagramiin, että lähettäkää videoita teidän talentista. Hakemuksia tuli satoja ja me ollaan tänään valittu 10 parasta, jotka me on kututtu tänne Tampereelle meidän talentin finaaliin. Näiden 10 lisäksi tulee vielä muutama meidän Just a Prank Pro-kaveri. Toivottavasti tänään löydetään talenttia ja eiköhän lähdetä talent-finaaliin. No niin, tässä on meidän talent-lava! Tähän pääsee meidän esiintyjät esiintymään. Löytyy pelit ja vehkeet. Kyllä. Tänään meillä tuomareina tietenkin Niko ja Santtu. Ja Mona Ilona! Tää on mun vakavaa tuomarointi-ilmettä. Niin. Mr. Zeus puku päällä. Kyllä, Mr. Hercules. Mr. Zeus on itse käynyt kilpailemassa ja se tietää minkälaisia ne tuomarit on, niin tänään hän on itse meidän tuomarina. Tähän käteen! Kato oikein on paras talentti ja paras talentti voittakoon. Mikäs sun nimi on? Viitus. Mikäs ikäni sä oot? Kevin. Mitäs tuli tänään esillä meille? 13. Kendamaa. Kendamaa tuli esittää. Tämä lelu tässä. No niin, eikö vaan tsemppiä esityksessä. Mä vaan nyt kyllä vähän pailailee. Se oli kyllä ihan hyvä yritys alkuun, mutta sitten se alkoi vähän tippumaan. Se mitä mä haluan nähdä seuraavalla kerralla, niin on tää 5 putki, mikä siinä oli, niin saisiko sen 10 putkeen? Että tota, no, pystyy tekemään se pitkään. Niin Mister, se on näissä putkissa erittäin hyvä. Putket vaan pidenee, varsinkin vapuna-aikaan. Kiitos, Tiitus. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Mikä sun nimi on? Leevi. Oho, sen nimi on Santtu, mitä? Mulla on tullut jotain juttua, että oot sä ollut joku muu mini tässä lähiaikoina? No, kävin viipahtaan näissä TV-ohjelmassa huumassa pikkuroopina. Ai epä. Mikä sun talentti tänään on? No, mä pyöritän tätä keppiä. Oh, keppiin pyörittää. Ole hyvä, näytä talentti. Oot tsemppiä. Iske tulta, ja koko elämä räjähtää. Ei oo kautta viisa muuta. Oh my god. Loukan Paul vois niinku pelätä noita sun nyrkki-iskuja. Ei tullut yhtään niinku virhettä, niinku ihan täydellisen niin sulavaa suorituksesta. Kyllä. Mä olin ihan häkeltynyt, mä en niinku mennessä herkistyä tässä Santeri, kun mini Santtu siellä niinku heiluttelee keppiä tuohon vauhtiin, että ei mun keppiä tohon kohti heiluttaa. Että aivan uskomatonta suorittaa. Kiitos. Se on jatkoon. Ehdottomasti jatkoon. 4 jatkoon, kiitos. Ja taas kolmas esitys. Tervetuloa! Mun nimi on Topi Jaakko. Mistä päin maailmaa sä oot? Mä tuun Viitasaarelta. Vielä viimeinen kysymys. Oot sä parisuhteessa? Oon. Oon! Saanko sitä äksää paikkaa? Mikäs sun talentti tänään on? Mun talentti on Streetman kaa. Oho! En malta odottaa. Oh!
Mikko! Mikko! Mä oon ite harrastanut pienellä ilmaveivasta ja noi temput mitä se teki, noi ihan sairaita. Ihan älytön kehonhallinta. Mua lekit oikeesti hengästyttää jo käsiä, että mä niinku laitan bonnaria päähän. Saanko mä testata noita käsillä seisotyyppiä? Katsotaan, onko helppoa. Katsotaan viilunkia on. Ehkä siinä vaikuttaa se musiikki. Joo, sori, kiitos esityksestä. Kiitos, sori. Oli mukava tulla. Kiitos. Mulla oli pienet odotukset, että minkälaista talenttia on tulossa, mutta en mä tämmöstä saanut aavistaa. Siis se oli ihan legit talentti. Tai tiedätkö, talentti on semmonen, että se hämmästyttää, yllättää. Seuraava pari. Seuraava talentti. Mikäs sun talentti on? Mä laulan. Oi. Oi. Yes. Hei, pidä hauskaa ja tavallaan sinua. I've been staring at the edge of the water. Long as I can remember, never really knowing why. See the light with the sky, meet the sea, it calls me. And no one knows how far it goes. Ai että! Itsekin on harrastanut kuorolaulua ja ollut laulukilpailussa, niin en tiedä, että tämä ei ihan helppoa tai noin. Tämä ei, mikä helpoin biisi. Kiitos. Kiitos. Tapoin. Mitkä me ei kyllä kysytty sitä, mutta niin. Kiva kerroit. Niin. Joo, kiitos tiedosta. Mitäkö? Joo. Oh. Olin vähän pettynyt tähän teidän yritykseen. Me tuomarit ei ole lahjoittavissa. Oho, toi on parempi talentti. Näyttäkää vielä Renegade, se on lahjoitus. Kiitos. Kiitos. Ei vitsi. Koira. Koire. Mä oon Isla ja tässä on Muru. Ihan upea kemia teillä synkkas tosi hyvin. Oletko sä hirveä missään? No, ei me olla silleen... Joskus pihalla tehty ja silleen... Oikein! Kiddings me. Jos koira ei olisi tässä, ihan puhuisin kolmeen buzzerin, mutta koira on taas sylöne siinä paperisilputin. Kiitos ihan superparjan esiintymisestä. Mikäs se sun nimi on? Arvo. Saanko mä arvata, mitä sä teet tänään? No, ehkä. TikTok-tansseja. Siis sä oot luontainen esiintyjä, mun mielestä sun pitäis lähteä nyt tonne lavoille. Et festari lavoilla, siellä on Nette Ailenora, Ruiz Rockin päälaalla. Nette Ailenora TikTok dance show. Kiitos,
Mikä teidän joukkueen nimi on? Celia. Mitä te teette? Voimistellaan. Koko ajan kaikki. Se oli aivan ihanaa. Oli kiva katsoa siis, teidän itseänsä. Joo, siis huomasi selvästi, että niinku nautitte tosta. Voidaanko vetää tämmönen pikku haaste? Kumpi saa pidemmälle kädet? Eli koko pahaa. Ettei pää osunut maahan. Jatkoon. Teistä tulee ihan niinku maailman mestareita. Aivan huippua. On ollut kyllä tosi kovia esityksiä. Mä en olisi olettanut, että tulee oikeasti näin kovia esityksiä. No, me ei pysty enää valitsemaan niinku yhtä lempparia. Kaikki on ollut niin kovia. Kato, mulla on semmonen, mulla on hevonen. Kato, mulla on semmonen, mulla on. Otatko vielä ylöspäin vielä? Kato, mulla on semmonen, mulla on hevonen. Kato, mulla on semmonen, mulla on hevonen. Aivan älyttömän korkealle pystyt hyppäämään, niin kun sun legis on melkein oman roppansa ylipysyt hyppäämään. Mä haluan nyt, Santeri, sun vuorote. Mennäpä vetää tää metrikin. Mä oon Santeri, moi. Teki mulla tiukkaa, mä en edes päässyt hevosen kanssa yli. Pakko sanoa, tää oli kyllä taas uskomaton talentti. Me ollaan varsinkin kunnon hevosfaneja, että oli meidän mieleen. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Mikä sun talentti on? Mä oon olla Lahti-Pyskäkin. Se on Let's go! Eikö tuon pöpöllistä ole poskus, koska kyllä saa tehdä niitä videoista, koska on ollut rimmoisen laukun nimiska paskas yli, lisän laamin lyön nimiska valmiiksi yli viivattu vaan, että nämä on rivittu 13 hyvän kuppista laman kauan, mutta koska on mitään alvihoitista kiinni, joka antaa kruunuksi jopa kontit tulla, kun oli teemat kuollut, että ei, ja tihdokka pöllit se on syynyt sulla vasta bossi. Kiitos tästä, ihana tuli. Ai että mitä spiiliä. Niin, tule terveiset. Ja seuraavana on illan viimeinen esiintyjä. Sitten päästäänkin puntaroimaan, että kuka oli kovin. Toi tosi makeinäköistä. Kiitos. Aivan huippua. Nyt on kaikki esiintyjät esiintyneet ja nyt onkin vaikein osuus meille. Me luvattiin voittajalle tonni. Oli niin kova taso, että ei pysty valitsemaan vaan yhtä ja vähän tyhjin käsin itkitäs laittaa näitä jengiä kotiin. Niin me nyt laitetaan omasta pussistamme kakkoselle 300€ ja kolmoselle 100€. Että nyt me kaikki mietitään meidän lempariehokkaat ja koostetaan niistä ykkönen, kakkonen ja kolmonen. Kiitos kaikille. Kiitos tosi paljon. Oikeasti. Ja kiitos kaikille, jotka haki eikä päässyt tänne showhun. Oli niin paljon hakemuksia valitettavasti ja kaikki voitu kutsua. Katsotaan, tehdäänkö joskus uusi talentkisa. Joo, tykätkää. Tykätkää videosta, jos tää on teidän mielestä hyvä. Tähän nyt taas menee tonni voittajalle 302, niin muutama like voi olla. Että voitteko vähän? Joo. Jokakaa kaverille tää, jos oli joku teidän mielestä hyvä talent. Eli kolmanneksi tuli ryhmävoimistelu Celia! Kolmanneksi tuli minun oma lemppari Toira ei tehpistä superhittiin! Tuolla oli uskomaton esitys! Sitten ykkös palkinnon pari. Ja mä haluan vielä sanoa, että mä olisin oikeesti halunnut palkita teitä joka ikisen, mutta Niko ja saatan tupeamaan, se loppuu kesken. Niin... Tulee sitten näin. Nikon ja Santun talent-kilpailun on voittanut.
maksan sähkölasku ja vesilasku ja ostan kekhuppareita. Kekhuppareita? Sä kuulutko me? Ei vaan laita Niko ja Santtu huppareita IG-tilille arvonta. Ai ai, kannattaa IG-tilille. Kansi käy seuraavassa. Jaakana Kotopi. Kiitos, tää oli aivan huikee. Talentkilpailu, kiitos kaikille osallistujille. Ja kiitos Pro Academylle tästä tilasta. Pro Academy on yrittäjyyden ja tiimijohtaminen koulu. Oltiin siinä koulussa. Ja kommentoikaa vielä alas, kuka oli teidän lemppari. Eli muistakaahan, oikee Talent Suomi-ohjelma alkaa MTV3 ja MTV3 palveluissa 2. helmikuuta. 19.30. Siellä on muun muassa meidän kaveri Mr. Zeus jossain jaksossa kantaa seurata. Kyllä, eli se tulee joka sunnuntai, niin ei kun vaan telkkarittaa vaikka tietokoneet päälle ja Talenttia katsomaan. Musika käy myös seuraamassa MTV3 Talenttia Instagramissa @MTV Talent Suomi ja täällä YouTubessa voi myös seurata. Kiitos. Kiitos, tällä oli meidän talentkilpailu, huikeita talenttia, kiitos talenteille, kiitos Mr. Zeukselle ja Mona Ilonalle. Nähdään oikeassa Talent Showssa, emmalta ottaa, että nää Mr. Zeuksen.